Kissojen elämä meidän ihmisten kanssa on paljon mukavampaa, jos ne on huolellisesti siedätetty kaikki hoitotoimenpiteisiin, mitä me kissoille joudutaan tekemään. Kynsien leikkaaminen, kuljetuskopassa oleminen, harjaaminen tai vaikka syliin nostaminen, ne ei ole kissoille mitenkään automaattisesti helppoja ja kivoja asioita, mutta niistä voi tehdä sellaisia, kun ne oikealla tavalla kissoille kouluttaa. Myös siinä tapauksessa, että se kissa on jo alkanut pelätä tai inhota jotain näistä asioista, niin niistä pystyy todella epätoivoisen tuntuisistakin tilanteista pystyy aika nopeasti etenemään siihen, että se kissa itse tykkää siitä hoitotoimenpiteestä, kunhan se oikealla tavalla tekee. Ja me esitetään Saaran kanssa, että tällainen esimerkki siitä, että miten kissa voidaan siedättää sylissä olemiseen. Kaikessa siedätyksessä tärkeintä on löytää se paikka aloituskohdaksi, se minkä se kissa vielä sietää. Joku sellainen siihen touhuun viittaava asia, joka sille kissalle on valmiiksi jo ok. Eli esimerkiksi tässä sylin nostamisen tapauksessa Saaran kohdalla se oli se, että mä otan Saaraa kiinni tällä tavalla sieltä kohdasta, mistä mä nostaisin sen syliin. Se oli vielä sellainen, minkä Saara sietää. Ja siitä kohtaa pitää aloittaa. Se kuinka nopeasti tai hitaasti tämä siedättäminen onnistuu, riippuu täysin siitä, kuinka hyvin onnistuu löytämään sen aloituskohdan. Jos aloittaa jostain sellaisesta asioista, joka sillä kissalle on jo inhottavaa, niin sitten siinä menee aikaa, tai se ei välttämättä onnistu koskaan se projekti. Mutta jos löytää sellaisen kohdan, mikä sillä kissalle on ok ja aloittaa siitä, niin tämä voi olla hyvinkin nopeata, hyvinkin isot pelot voidaan saada tosi nopeasti hoidettua pois. Saaran tapauksessa tosiaan aloitettiin syliharjoitus siitä, että mä kosken täältä, mistä mä nostaisin sitä. Ja siihen yhdistetään sitten jotakin sellaista, mitä se kissa haluaa. Saaralle ihaninta maailmassa on riuska rapsutus ja sen takia Saaralle se paras palkkio on se. Jollekin toiselle kissalle esimerkiksi se voi olla herkku. Herkku on tosi tyypillinen, joka auttaa tässä. Eli tehdään se asia, jonka se kissa sietää ja sen jälkeen heti perään annetaan se palkkio, oli se sitten herkku tai rapsutus. Eli kosketus, rapsutus, kosketus, rapsutus. Kosketus, ja jos mä käyttäisin herkkua, niin tässä kohtaa herkkua. Sitten kun se ensimmäinen vaihe on sillä kissalle ihan täysin ok, se ei jännitä sitä enää ollenkaan, niin siinä kohtaa on aika siirtyä seuraavaan. Yksi aste aina mennään eteenpäin ja hyvin pienin askelin. Aina etsitään pieni muutos siihen edelliseen vaiheeseen. Tässä sylin nostamisen tapauksessa se voisi olla esimerkiksi se, että mä otan kiinni myös tuolta takaa. Kosketus ja sitten heti perään rapsutus. Ja kun se vaihe on kissalle täysin turvallinen ja se haluaa olla mukana eikä sitä jännitä yhtään, sen jälkeen siirrytään seuraavaan. Eli nyt se voisi olla tässä kohtaa vaikka, että nostetaan vähän sen. Ja heti rapsutusta perään. Nosto ja rapsutus. Joka vaiheessa kissa saa itse päättää, haluatko se olla tässä mukana. Jos sitä alkaa ahdistaa liikaa, se haluaa lähteä pois, niin silloin se saa lähteä. Sitä ei millään tavalla yritetä estellä. Se otetaan vaan viestinä siitä, että silloin me yritettiin edetä liian nopeasti ja sitten täytyy taas palata seuraavaan tai siihen edelliseen vaiheeseen. No, kun tämä vaihe on valmis, niin sitten mä alan nostaa myös tältä takaa. Nosto ja rapsutusta perään. Nosto ja heti rapsutusta perään. Sitten kun se vaihe on valmis, vaiheiden välillä on hyvä pitää aina vähän taukoja, antaa kissalle aikaa. Mutta sitten kun se on valmis taas, niin sitten siirrytään seuraavaan. Ja rapsutusta heti perään. Ja kun tämä vaihe on valmis, sitten voidaankin ottaa se kissa syliin ja yhdistää se rapsutus siinä sylissä. Jos käyttää herkkuja, niin myös sylissä voi antaa herkkua. Sitten näin me päästään hyvinkin nopeasti sellaiseen vaiheeseen, jossa siitä asiasta on tullut kissalle
ei inhottavaa, vaan päinvastoin hyvinkin ihana.